Muistat. Älä niin. Oli tosi kornia. Mut miten mä voisin valita niistä upeista jutuista? Joo, oli se yksi avaruusreissukin. Mikä niistä? Se jäätelöreissu. Jaa. Ja se eka vuorisorata oli. Taakse jo jää, nyt kesäkin tää. Mitä seikailut uudet siis ottaa? Ja kanssa ystävien voin yhdessä sen. Parhaimmat hetket mä muistan. Me aikaan paljon saatu on, mutta tärkeintä on vain, että kanssa teistä jokaisen mä kesän viettää sain. Ja niin, ei kesäpäivin kauneimpiin, tai seikkailuihin oudoimpiin, nyt liity meidän muistomme parhaan. Vaan ystäviin ja perheeseen, meidän kokemukseen jokaiseen, ja kaikkeen siihen yhteiseen aikaan. Kesällä aikaa kun aina riittää, yhteistä aikaa näin saatiin viettää. Tehtiin jätti vuoristorata, ja rantavirret pidettiin ja kahaitiin. Yksi lista hitti meillä oli myös, ja tuplajaksossamme marssikändis lähetettiin. Robotaisteluita isojalta muniokkiin, saatiin vanhalta bändiltämme keikka uus. Kun mun veljet jäi naukin unta, oli se vaan. Kun Lekkösen sää, Perin vai joku muu. Se mun uni tais olla vaan osa Perin unta. Ja taas meni oudoksi. Nyt kun on paassa on, kesälomo tää pitkä, me hauska vedettiin ja paljon laulettiin. Nyt aika on, meidän juhli, jos sitä vielä halutaan, antaa teille kiitokset seurastasi. Kiitos, nyt seurastasi. Kaikille kiitos, että nyt seurastasi. Mua vastustaa pelkkä nokka, eläinpikkuinen vois luulla, että joskus edes päivittäisi sen. Odolle roppakaupalla juoria ja aattoreita silti. Milloinka voitanut, milloinka voitanut, milloinka voitanut en. Mutta hauskaa on. Me torjuttiin apteekkaarit zombien hyökkäys, kylmä fuusio joskus vuoden jalkoihin jää. Nähtiin kimpaluun ja miit nokka järven hirviö ja leijuva kummallinen jättipauvan pää. Oli lätkät Z9 sekä uutistakseista, maailma kierrettiin ja avaruuteen lennettiin. Me tavattiin myös itsestämme versio toisen, Isabellan pusun muististani pyhittiin. Oi mitä? Oota 10 vuotta. Nyt tullut päänsä on, kesäloma tää pitkä, me hauskaa pidettiin ja paljon laulettiin. Siis kun aika on, meidän juhlia, jos sitä vielä halutaan, antaa teille kiitokset seurasta siis. Kiitos nyt seurasta siis. Kiitos nyt seurasta siis. Kiitos nyt seurasta siis. Maistuisiko piirakka? Joo, kyllä maistuis. Yhteistä aikaa kun saatimme viettää. Yhteistä aikaa kun kanssamme vietit. Sä nyt.